Onko ollut hyvä kesä? Hyvää iltaa kaikille. Lämpimästi tervetuloa tänne Kitkan Tolvan Korpihillaan. Olen järjestäjänä Kitkan viisaiden puolesta tässä Mika Flöjt ja Reino Rinteen kunniaksi juhlakahvit 100-vuotis syntymäpäivän kunniaksi. Ja sitten meillä on Posion kunnan tervehdys, Olavi Lehtiniemi, kunnanhallituksen puheenjohtaja, ja sitten tohtori Pertti Sillanpää pitää Kitkan merkityksestä Reino Rinteelle, eli pienen tämmöisen luennon. Ja sitten lopuksi kuuntelemme Reino Rinteen tyttärenpojan Suna Konosen lauluja, jotka pohjautuvat Reino Rinteen teksteihin. Mutta tässä lyhyen käytännön järjestelystä ja Korpihillan puolesta emäntä Ritva Kokko, niin kanssa asuin teille tervetulleeksi tähän tilaisuuteen. Hyvä. Joo, hyvää iltapäivää tässä ja tervetuloa Korpihillaan nauttimaan hienosta musiikista ja mukavista puheista ja ennen kaikkea niin hienon miehen vuoksi niin juhlistamaan hänen 100-vuotisjuhlapäivänsä. Meillä on nyt silleen, että teillä on ensin tarjolla niin meidän talon makselin kahvia ja porkkana leivosta ja sitten myöhemmin on juhlamallia, eli kuohuvaa kuusenkerkkää tulee sitten myöhemmin maistella. Eli sillä lailla tehdään, että varoitte, että te kompastutte tähän johtoon ensinnäkin. Tai sitten joku mies voi mennä ottamaan rouvia vastaan tuolle puolelle. Mutta kuitenkin niin varoitte tätä johtoa. Ja jos jokainen hakee kupin tuolta ja leivoksen, niin me pöydissä tarjotaan teille sitten teitä tai kahvia kupaa haluttaa. Mutta ei muuta kuin tervetuloa tänne sydämellisesti. Kiitos. Tänne olkaa hyvä, niin Reino Rinteen tytär, niin... Ja, mutta nyt niin pitemmittä puhetta, niin jos Posion kunnan puolesta, niin kunnanhallituksen puheenjohtaja Olavi Lehtiniemi, niin avaa virallisesti tämän tilaisuuden ja kertoo Posion kunnan terveellisestä tilaisuudesta. Ole hyvä ja tervetuloa tänne. Niin, oikein hyvää iltaa, hyvät ystävät. Ja minulla on kunnia Posion kunnan puolesta toivottaa teidät tervetulleeksi Reino Rinteen syntymän 100-vuotisjuhlaan kunnioittamaan. Reino Rinteen keskeinen elämäntehtävä oli koristamaan ihmisten ja luonnon ja puolustaminen ja puolesta puhuminen. Kikkelärjen Suonansaaressa syntynyt tämä lempinimen Posion karhu. Hänellä oli sammumaton rakkaus luontoon ja luonnon ja ympäristön suojelu. Hän oli myös erittäin monipuolinen kulttuurin eteenpäin viejä. Kun sain tiedon, että tulen tänne tuomaan kunnan terveellisemmin, niin rupesin miettimään, että mistä Reino Rinteen nimi on. Niin minulle jäi iskostunut mieleen ja se luottaa aivan kun ne tuoreen poikas ikään oli innokas urheiluharrastaja ja kuuntelin legendaaristen radioselostajien Pekka Tiilikaisen ja Paavo Noponen selostuksia urheilukilpailusta ja muukin Rukan kisojen avaajista. Etenkin Paavo Noposen avasien aina siihen selostuksen alkuun, hän kuvasi sitä paikkakuntaa, niin hän käytti erittäin voimakkaasti Reino Rinteen tekstiä ja ajatuksia, mitä hän kuvasi ja maalasi sen kuva siitä alueesta ihmisille, jotka varmaan siellä radioalueessakin pystyvät ymmärtämään sitä Pohjoismaan luonta ja aluetta ja sen ihmisistä. Sitten on hyvä miettiä, että mihin nyt tarvittaisiin Reino Rinteen kaltaista persoonaa. Ja kun olen kuntapoliitikko ja kuntapäättäjä, niin itselle tuli mieleen tällainen ajatus, että Reino Rinne ei ollut yksistään luonnonsuojelija, vaan oli voimakas tämän alueen ihmisten puolustaja. Ja tulee mieleen tämä tämänhetkinen tilanne tässä meidän Suomen maassa, että ollaan ajamassa tätä maata tällaisiin suurkuntiin.
maakuntakeskuksille annetaan päätäntävalta kaikista, lähes kaikista niistä asioista, mitä täällä syrjäisissä kunnissa, harvaan asutussa kunnissa. Ihmiset on itse tottunut päättämään ja päätösvalta on itse. Mutta nyt tuntuu siltä, että kun alle 20 000 asukkaan kunta ei saa järjestää edes perusterveydenhuoltoa. Ei saa siitä itse päättää. Tai jos kunnassa ei synny 50 lasta, niin ei saa järjestää perusopetusta. Ja jos Reino Rinne eläisi, niin hän varmasti älähtäisi kovaan ääneen tällaisesta suuntauksesta, että tällaista tuota suunnitellaan Suomen maan. Eihän meille tänne jää mitään päätettävää, jos Oulun kaupunki tai Rovaniemen kaupunginvaltuusto päättää meidän asioita, koska päätösvalta ollaan viemässä nyt meille maakuntien keskuskaupungille. Ja minusta se on sellainen asia, johon tuota, nyt tarvittaisiin median edustajia ja kovia äänitorjuja, niin kuin Reino Rinne oli aikanaan puolustamista tätä aluetta. Mutta jostain syystä, kun nykyisin mediaa seuraa, niin ei kovin puolesta puhujia tämän alueen puolesta ole, vaan tuota, enemmänkin se suuntaus tuntuu olevan siihen, että suositaan sitä keskittämistä ja suurkuntia perustamista. Ja minusta se ei ole niin hyvä asia. Ja tämän tapaa se asia me tarvittaisiin tänä päivänä. Samanlaista ajattelutapaa, mitä Reino Rinteen oli aikana, jota hän oli voimakkaasti toi esiin. Täällä on minun puheenvuoron jälkeen heti asiantuntijan puheenvuoro Reino Rinteestä ja sen merkityksestä tälle alueelle, niin en käy tässä sen syvällisemmin tätä asiaa itse pohtimaan, koska en ole siinä millään lailla asiantuntija. Mutta toivon, että meille tästä illasta tulee semmoinen mieluisa tilaisuus kuunnella, mitä kaikkea Reino Rinne merkitsee tälle alueelle. Lyhyesti tuon vielä terveiset meidän uudelta kunnanjohtajalta Tomi Timoselta. Hän ei päässyt valitettavasti tilaisuuteen, on vuosi lomalla ja tulee tänne kyllä sitten. Täälläkin käymään Korpihyllässäkaan ei ole vielä tietääkseni käymään. Kovasti aika tulla täällä käymään tällä alueella tutustumaan alueen ihmisiin. Mutta lämpimästi tervetuloa tähän tilaisuuteen ja annetaan puheenvuoron asiantuntijoille. Eli seuraavaksi tosiaan niin tohtori Pertti Sillanpää ja hän teki 2006 väitöksen niin Reino Rinteen elämän tuotannosta Aatos, Eetos ja Paatos. Reino Rinteen teksteihin pohjautuen hän on perehtynyt tutkijana tähän kohdan suhteen. Joo, kiitoksia oikein paljon. On todella mukava olla tällaisessa ympäristössä, missä on Reino Rinteestä ja hänen elämäntyöstään kiinnostuneita ihmisiä. Mä itse tosiaan 2006 väittelin Reino Rinteestä tuolla Kuusamotalossa ja selvittelin väitöstutkimuksessani Reino Rinteen osallistumista suomalaiseen ympäristökeskusteluun. Ja tutkimuksen keskeinen anti oli ehkä se, että Reino Rinteen se panosti ympäristökeskustelu oli se, että hän toi siihen ihan kokonaan uudenlaisen näkökulman. Pohjoisen ihmisten, syrjäseutujen ihmisten näkökulman. Yleensä ympäristökeskustelu oli hyvin kaupunkilaista touhua siihen aikaan. Ja tosiaan, niin kuin poika tuossa sanoi aikaisemmin, niin varmaan poliittisesti Reino Rinteen kaltaisia ihmisiä täällä syrjäseudulla tarvitsisi aika ujasta. Mutta tosiaan mun tarkoitus on nyt puhua Reino Rinteen ja Kikkan suhteesta. Mä puhun Kikkajärvestä tarkoittain molempia ala- ja yläkikkaa, että en rupea jaottelemaan niitä sen kummemmin. Tää, mikä merkitys Kikkalla oli Reino Rinteellä, niin se on oikeastaan aika yllättävä yhtäkkiä miettiä. Se on erittäin kiinnostava kysymys ja täytyy myöntää, että väitöksessä mä en kohtanut kiinnittää siitä oikeastaan mitään huomioon. Se oli niin itsestäänselvä kysymys. Lehtikirjoittelunhan Rinne aloitti Olavi Kikkalainen nimimerkillä Kalevaan jo 30-luvulla. Sitten hän käytti nimimerkkiä Kikkalainen. Ja mun mielestä Kikkalainen ei tarkoita pelkästään vaan Kikkalta kotoisin olevaa, vaan myös hengeltään kikkalaista. Ja mitä se sitten taas tarkoittaa, että on hengeltään kikkalainen. Eräs toimittaja kysyi hiljattain juttuaan varten, että Rinteen poliittisesta katsomuksesta, että minkälaiseen poliittiseen lokeroon tai puolueeseen hänet voisi asettaa. Ja rivien välissä toki luin, mitä toimittaja oli hakemassa, mutta niin en suostunut siihen vetoon.
Mun mielestä Reino Rinne oli yksityinen ajattelija. Eikä mielestään sovi minkäänlaiseen poliittiseen lokeroon. Vaikka hän käyttikin 70-luvulla termejä kuin SMP-läinen populistin konsanaan. Mun mielestä parhaana poliittisena esikuvana tai tämmöisenä omakuvana löytyy tuosta Ihminen EVP-kokoelmasta tämän niminovelin päähenkilö Kalle Augusti Maakivi. Hänet yhteisö lempeästi erittää saareen juuri sen vuoksi, että hän on sitoutumaton yksityisajattelija. Hän on käyttää omaa päätään ja on riippumaton muista ajattelijoista ja se yhteisö koki sen kaikista vaarallisimmaksi ominaisuudeksi, mitä ihmisellä voi olla, sitoutumaton. Rinnehän oli oman tiensä kulkija niin kirjallisuuden maailmassa samalla tavalla kuin luonnostunut liikkeessä. Ja tätä mulle merkitsee Rinteen kitkalaisuus. Mutta muutama sana tuossa Rinteen elämäntyöstä, mitä tarkemmin löytyy tästä kirjasta. Kustantaja on tämän mennyt loppuun, mutta mulla on muutama kappale tämän tilaisuuden jälkeen, kun Suona on vetänyt settinsä, niin saatte kympillä ostaa, jos haluatte. Rinteen kirjallinen tuotanto voidaan jakaa kahteen osaan. Tämä alkukausi vuonna 1945, Tunturit hymyilivät romaanissa alkanut, jonka Otava julkaisi vuoteen 1963 päättyvä ennen lähtöä romaani, joka taas oli Karistolta, eli isoilta kustantajilta. Ja oli tämmöisiä perinteisiä kansankuvauksia, joissa lähtökohta oli oikeastaan tämän oman ympäristön, Suonan kylän ja Kitkan rantojen ja asukkaiden kuvaus. Näissä on aika paljon tämmöistä suorastaan kansatieteellistä tarkkuutta näissä kuvauksissa. Näissä alkupään tuotannon kirjoissa niin kavala maailma on kaukana. Ihminen ja luonto elää sopusoinnussa etelälappilaisessa kylässä, jonka esikuvaksi kyllä hyvin selkeästi mielestäni Suonan kylä voi laittaa. Ne, jotka on irtautuneet kauemmas kylältä, niin kaipaavat sinne takaisin. Ihan samalla tavalla kuin Rinne itse, Lapin kansan päätoimittajana siinä vaiheessa, kun tuoli alkoi heilua hänen allaan, niin hän kirjoitti päiväkirjaansa vuonna 1948. Sitaatti. Sanomalehtiala ja sivistynyt maailma on minun jätettävä nyt. Muutoin tuskin koskaan pystyn palaamaan luontoon. Tähän elämään olen väsynyt. Olen tavallaan sairas. Luonto vain voi parantaa minua. Rinne palasi Posiolle Kitkan vaikutuspiiriin takaisin, mutta lehtityö se jäi vain pariksi vuodeksi. Piti ruveta puuhaamaan Koillissanomia. Koillissanomat-lehti perustettiin 50 ja siitä sitten alkoi tämä levikkialueen Koillismaan maakunnallisen identiteetin rakentaminen. Koillissanomien toimittaminen ja sitten myöhemmin taistelu Kuusamon Koskien puolesta loi sen perustan Rinteelle kirjailijana. Sen uudisti hänet ja sai aikaan tämän toisen tulemisen, joka alkoi vuonna 70 Annan minulle armipuun kirjasta. Tuossa runokokoelmassa Rinne ottaa suorastaan tämmöisen ympäristöprofeetan ja suorastaan yhteiskuntakriitikon rooli. Hän ryhtyi luonnon ja erityisesti luontoon sitoutuneen pohjoisen syrjäseudun ihmisen tinkimättömäksi puolustajaksi. Rinteelle ihminen oli aina kaikista tärkein. Mutta luonto ei ollut sen vähäisempi, koska ihminen ja luonto oli kiinteässä yhteydessä toisiinsa ja ilman luontoa ei voi ihminen tulla toimeen. Ja sen vuoksi niin ei oikeastaan voi erottaa, että niin kumpi on tärkeämpi. Mutta ihminen on kuitenkin se, jota hän aina korosti, jos vertaa vaikka muihin ympäristöeetikoihin tai filosofeihin. Runoilijana Rinne profiloi itsensä kirveellä veistäjäksi. Hän ei silotellut sanomisiaan. Hän oli sammaleen nostaja, selväkielinen tiedon välittäjä. Ja hän otti tehtäväkseen kuoria totuutta peittämää sammalta. Tässä kuulemme varmaan erittäin hyvän Suonnan esityksen tässä vielä vähän myöhemmin. Posion karhu hyppäsi Anna minulle atomipommilla selkeästi tämmöiseen kirjallisuuden protestivirtaan. Hän liitti osallistuvan taiteen vaatimuksen SMP:n ja Hymylehden rötösherran retoriikkaan ja unohdetun pakettipeltokansan kitkerin katkerin tuntoihin. Pohjoisen luonnon hyväksikäyttö etelän tarpeisiin asettui luontevasti samaan kehykseen. Rinne tarjosi tuoreen pohjoisen maaseudun näkökulman
ympäristökeskustelu, joka tosiaan velloi tuolla etelän ja suurkaupunkien raasteista Suomessa. Rinne myös tyrmäsi muodikkaa luonnonsuojelua. Hän kirjoitti, että se taitaa tappaa jokaisen suomalaisen luontaisen luonnonsuojelun. Hän vieroksui pitkään myös akateemista luonnonsuojelua, joka korosti tieteen tarpeita ja kansallisia kulttuuriarvoja. Kuusamonkoskista taistellessaan hän perusteli suojelua nimenomaan paikallisten ihmisten eduilla, perinteisen elämäntavan ja elinkeinojen säilymisellä. Reino Rinne luetaan merkittävimpien suomalaisten ympäristöajattelijoiden joukkoon. Eli me ei olla nyt mitenkään yhdenaikaista mielessä tässä juhlimassa. Hänen elämänsuojeluun keskittyvä tuotantonsa on oloissamme, voi sanoa, ainutlaatuinen. Toista vastaavaa ei ole luettavissa. Ja tokihan hänen ansionaan pidetään myös Kuusamon koskien pelastamista. Siitähän hänet ensisijaisesti muistetaan. Reino Rinne on utopisti. Utopiathan sijoitetaan yleensä vähän kauemmas, esimerkiksi saareen. Rinne teki päinvastoin. Hän rakensi ekologisen utopiansa Kittan ympäröivästä syntymäsaarestaan Suomensaaresta, ja sen mallin mukaan kestävä tulevaisuus perustuu maatalouteen ilman koneita ja elämään sopusoinnussa luonnon kanssa. Reino Rinne on saanut monenlaisia tunnustuksia. Vuonna 1992 myönnetty ekosenaattorin arvo nosti hänet muun muassa akateemikkojen Georg Henrik von Wrightin ja Matti Kuusen ja professori Rauno Ruuhjärven kanssa ekosäätiön neuvottelukuntaan, eli hyvin arvovaltaiseen seuraan. Toisaalta taas esimerkiksi Suomen luonnonsuojeluliitto ei ole täysin pystynyt häntä hyväksymään, kuten Pentti Linkolaakaan. Oman tien kulkijoita aina vieroksutaan, ja onhan toki kansalaisjärjestön tehtävä pyrkiä hakemaan mahdollisimman laajaa maksavaa jäsenkuntaa ja myötäällä yleistä mielipidettä, ja silloin Rinteen ja Linkolan kaltaiset suoraan puhujat on jonkinasteisia häiriköitä. 60-luvun lopun ympäristöherätyksen myötä luonto sai uuden merkityksen elämän ylläpitäjänä. Ihmiskunnan suuri kertomus taistelusta luontoa vastaan kääntyy tavallaan päinvastaiseksi. Luontoa tulee suojella ihan vain meidän omiksi tarpeiksemme ja omaksi tarpeeksemme. Reino Rinteen luonnonsuojelemisella on ihmiskeskeinen lähtökohta. Hän kirjoittaa suoraan, että meidän on suojeltava luontoa tullaksemme itse suojelluksi. Se on aika vastaansanomaton argumentti. Toisin sanoen voisi kertoa, että niin, meidän on suojeltava Kitka ja sen vedet ja Kuusamon kosket, jotta voisimme elää täällä. Yleensä ihminen ja luonto nähdään tosiaan vastakkaisina, ja tämä ajatus sisältyy myös luonnonsuojelun ja ympäristönsuojelun käsitteisiin, kun niitä tarkemmin pohtii. Rinne ylitti tämän kuilun ottamaan käyttöön luonnonsuojelun sijasta elämänsuojelun käsitteen. Oma terminologia toki kertoo myös siitä, että hän halusi itse määritellä asioita ja erottua valtavirrasta. Elämänsuojelun käsitteellä Rinne väisti radikaalille ekologille tyypillisen sitoutumisen muuhun luontoon ihmisen kustannuksella. Rinteen mukaan emme tiedosta ympäristömme luontoa omaehtoisena ja elämisemme takaavana kokonaisuutena. Mutta koska ihminen osa luontoa, luonnon tuhoaminen on rikos elämää vastaan ja ihmistä itseään vastaan. Ja Rinteelle luonnon suojeleminen onkin aina ihmisen suojelemista. Ihmisen puolta pidän yli kaiken, hän kirjoittaa. Ja tämä on suurin ero esimerkiksi Pentti Linkolaan, joka kanssa Rinteellä on hyvin paljon yhteistä. Linkola näki tarpeelliseksi puolittaa ihmiskunnan määrän. Rinne ei ikinä ajatellut tällä tavalla. Rinteen kehittämä Suomensaareen perustuva ekologinen utopia on tuttu ympäristökirjallisuudesta laajemminkin. Sen esikuva löytyy paratiisista, Raamatun paratiisista. Siinä ihmiskunta on tekniikan avulla tavoitellut paluuta paratiisiin ja onnellista joutilaisuutta, kun mietitään, miten tämä kehitys on mennyt. Rinteen mukaan juuri tekniikka on kuitenkin kaiken pahan syy. Ympäristöongelmat aiheutuvat tekniikkaan sitoutuneen ihmisen elämäntavasta. Hänelle paratiisia merkitsee se, että otsa kostuu hiestä peltotöissä.
Toki siihen kuuluvat lapsuuden aurinkoiset kesät, linnunlaulu ja yksinkertainen elämä, jota nykyihminen hakee kesämökeiltä ja mitä nähdään TV-mainoksissa. Tämän ekologisen elämisen mallin Rinne rakentaa lapsuuden ja nuoruuden kokemuksista. Suomenkylän teknistymätön maaseutu, luontoa kunnioittava yksinkertainen elämäntapa ja ihmisten välinen yhteisöllisyys on parasta elämänlaatua ja tie kestävään tulevaisuuteen. Tällä oikeasti eletyllä ja idylliksi muuttuneella kuvalla on yhteys Raamatusta juontumaan pastoraaliin maaseudun ylistykseen, joka on muokannut hyvin paljon meidän käsityksiämme ekologisesta utopiasta. Rinteen teksteissä ihminen on aina riippuvainen luonnosta. Hän on pohjimmiltaan osa luontoa ja ihmisen tekninen kehitys on vieraannuttanut ihmistä luonnosta. Mutta luontoa ei voi hallita eikä sitä voi tuhota lopullisesti. Itsensä ihminen toki voi tuhota ja luontoa tuhoamalla sitä tekeekin. Jos ajatellaan Rinteen viestiä, niin tiivistettynä sen voisi sanoa näin, että elintasoa nostava ihminen ylittää luonnon kantokyvyn, joka johtaa sitten lopulta ekokatastrofiin. Tämä voidaan estää vain kulutus- ja tuotantopuolittamalla ja tekniikkaa karsimalla. Anna minulle atomipommin. Puolet pois runossa tuleekin Rinteen myöhäistun tuotannossa eräänlainen mantra, joka ratkaisee sitten ihmisen eloonjäämisen. Se on hyvin yksinkertainen ja tajuttava teesi. Puolet pois. Mutta äärimmäisen vaikea toteuttaa. Tämä Rinteen kirjoittama suomensaarelainen elämisen malli on ekologisesti vastaan sanomaton, mutta nykyihmiselle mahdoton ja Rinne itsekin sen kyllä myöntää. Ja sen takia tässä utopian rinnalla, ekologisen utopian rinnalla kulkee tällainen, voi sanoa anti-utopia, että jos me emme tule järkiimme puoleta kulutusta, seurauksena on ennen pitkään sitten jonkinlainen katastrofi, jossa ihminen joko tuhoutuu kokonaan tai sitten niin hänen elinolosuhteissaan tapahtuu niin suuri muutos, että niin se johtaa erilaiseen uuteen alkuun, juuri tämmöiseen teknistymättömään maaseutuelämään. Mutta jos ajatellaan tätä Rinteen utopiaa, niin kyllähän se nykyihmiselle on eräänlainen anti-utopian muoto myös, että kuvitelkaa itse elävänne maaseudulla ilman sähköä ja tekemällä peltotyöt ilman traktoria ja niin edelleen. Kyllä se olisi kauheata kärsimystä ihmisille varmasti. Pidän itsestään selvänä, että Rinteen lapsuuden kokemukset Suonansaaresta Kitkan ympärillä on muovanneet hyvin ratkaisevalla tavalla hänen ajatteluaan. Ylipäätään niin lapsuuden ympäristökokemukset, se ympäristö, missä me ollaan kasvettu, jättää hyvin selkeät jäljet meihin kaikkiin. Ja tärkeää on myös kiinnittyminen johonkin tiettyyn paikkaan, tällainen kotiseututunne, ja nämä monesti liittyy yhteen. Reino Rinteen juurethan ulottuu Suonansaareen jo 3 vuotta ennen hänen syntymänsä, 1910. Rinteen isä Augusti Rinne osti Suonansaaren kolmotyötorpan. Elikkä Reino Rinne on pesty Kitkan kylmällä kirkkaalla vedellä. Kitkan rannalla hän oppi elämän aatokset ja Kitkasta hän otti ottamaan myös elämää. Tähän Suonansaaren ja Kitkan yhteyteen hän palasi sekä konkreettisesti että läpi tuotantonsa. Sukunsa tarinaa tuosta ympäristöstä hän kertoo jo esikoisteoksessaan Tunturi kymmenevät vuonna 1945. Tuo Kitka, jonka suhdetta Reino Rinteeseen tässä nyt yritän hahmottaa, niin on varsin mielenkiintoinen ja kummallinen sinällään myös järvenä. Se on ainoa edelleen säännöstelemätön Suomen suurjärvi. Sijaitsee Lapin rajalla, sieltä löytyy matalikoita ja karikoita syvänteitä 40 metriin asti. Viime jääkauden aikaan Kitkan vesistö laski lyhyen aikaa Livon kautta nykyiseen Iijoen vesistöön. Ja maanselkä kulkee Kitkajärven eteläpuolella. Tällä hetkellä vedet menee tuonne itärajan taakse Vienanmereen. Jääkausi on ylipäätään muutenkin muovannut koillismaalaista luontoa aika tavalla. Mutta tarkkaan ottaen Kitkahan ei ole luonnontilainen järvi. Sen pintaa laskettiin 2 otteeseen 1800-luvulla noin 2,1 metriä, jotta rannoille saatiin lisää rehua kasvavia luonnonniittyjä.
nykyinen korkeustaso 240 metriä merenpinnasta on aika huima, ettei ole mitenkään tuulesta temmattua verrata sitä Tunturijärveen tai Vuoristojärveen, niin kuin Keino Rinnekin jossain yhteydessä teki. Karua, kirkasvetistä ja kohtalaisen luonnontilaista Kitkaa on nimitetty Euroopan suurimmaksi lähteeksi. Suuren massan takia Ylikitkan vesi jäätyy ja jäät sulaa myöhemmin kuin pienemmissä järvissä. Ja tämä Euroopan suurin lähde luonnehdinta, en osaa varmuudella sanoa keneltä se on peräisin, mutta epäilen, että Reino Rinne on senkin takana. Vuonna 1968 seminaarissa hän puhui jättiläislähteestä. Mielenkiintoisessa Kitkassa on myös se, että se liittyy saamelaisiin. Kitka oli toinen Kuusamon alueen Lapin kylistä ja Kuusamon lappalaisen kohtalohan oli varsin traaginen. Noin 10 vuodessa Kuusamon väestö muuttui saamelaisenemmistöisestä täysin lantalaisenemmistöläisiksi. 1680-luvulla niin uudisasutusryntäys tuli tänne ja ajoi saamelaiset edeltään ja viimeistään nälkävuodet sitten 1600-luvun lopulla niin voisi loput. Reino Rinnehän sympatisoi saamelaisia kovasti ja otti kantaa myös heidän puolestaan muun muassa Altan ympäristökamppailussa Pohjois-Norjassa 80-luvun alussa. Yritin tässä ennen esitelmää ottaa pikaisesti selvää Kitka-nimen alkuperästä. Toivottavasti tästä salista löytyy viisautta myös selvittää lopullisesti tämän Kitkan viisaatakin paikan päällä. Kielitieteilijä Alku Räisänen, joka on selvitellyt saamelaisjälkiä Posion ja kunnan paikan nimissä, niin ei uskalla ottaa mitään kantaa. Kantaa Kitkaan eikä myöskään Suonnan saareen. Edesmennyt Posion noita Jouni Pylkkänen mainitsee Kitkan tarkoittavan ahmaa. Kutsutaan ahmaakin kätkäksi ja pohjoissaamen kielessä se on keätki. Oulun yliopiston historian professori Jouko Vahtola arvelee Posion historiateoksessa Kitkan tarkoittavan kiveä tai komsiota. Suonnan taustalla hän tulkitsee olevan suon takaisen. Eikö sattumaa, että Rinne itse kirjoittaa selän takaisin kylästä, toki myös Turjasta. Ja olihan Suomen kylä toki konkreettisestikin selän takainen. Kitka Luoteisrannan tiehän valmistui sinne vasta 60-luvun puolivälissä. Mutta lopullista tietoa tuosta nimestä, sen taustasta, merkityksestä mulla ei ole. Voidaan keskustella kohta, että onko muilla sitä. Mutta Rinno tuli siis tunnetuksi Kuusamon koskien pelastajana, mutta onko se kuitenkin se merkittävin asia? Mun mielestä ei. Jos ajatellaan vesistöjen näkökulmasta. Olisiko kuitenkin perustelumpaa puhua Kitkajärven pelastajasta? Kuusamon koskisuran ensimmäisessä vaiheessa kaksi voimayhtiötä taisteli koskiosuuksista ja toisessa vaiheessa kyse oli Kitkajoen koskien ohella Kuusamon vesistöjen erityisesti Kitkajärven pelastamisesta. Taistelusta voimalaitosten rakentamista vastaan. Itse asiassa voi kysyä, että pitäisikö koskisodan sijaan puhua vesistösodasta. Toki kosket on dramaattisempia ja tämmöisiä helpommin havaittavia, joista on niin paljon helpompi puhua esimerkiksi mediassa. Mutta niin varsinainen huoli Rinteellä mun käsittääkseni oli alusta lähtien Kitkasta. Puoli Kitkan tulevaisuudesta. Kitkan säännöstely olisi merkinnyt ongelmia rantamaren maataloudelle, mikä oli yksi keskeisiä argumentteja, joilla Rinne vastusti voimalaitosten rakentamista. Hänen kaunokirjallisissa teksteissään niin Kitka on jatkuvasti läsnä tavalla tai toisella. Alkutuotannossa selän takaisin ja Turjan ihmiset saavat elantonsa järvestä, mutta myös vesi uhkasi ja otti omansa tarvittaessa. Alkutuotannossa Kitka on tavallaan oikeastaan koko luonnon symboli, se antaa ja ottaa ja sitä tulee kunnioittaa. Voisin lukea pienen pätkän tuosta Anna minulle atomipommin kirjasta. Siinä mun mielestä Uusi huuton runossa tiivistyy aika hyvin Rinteen suhde Kitkaan. Tämän runon lopussa Rinteelle harvinaisesti näkökulma on naisessa. Hän kirjoittaa näin. Kuunnelkaa Koillismaan naista.
Olen pessyt lapseni tällä vedellä ja siinä kasvaneista kaloista tehnyt perheelle ruokaa kaikkina viikonpäivinä. Olen katsellut taivasta veden peilistä ja unohtanut vaivani, joita en teille valita. Sanon teille vain tämän teille sanon. Älkää upottako likaisia käsiänne tähän jumalaiseen veteen. Ihminen tarvitsee sitä. Nämä kolme viimeistä riviä löytyy myös Hiutakönkeällä olevasta Reino Rinteen muistomerkistä. Kitka on siis jumalainen vesi järven pohjan lähteistä. Se syntyy kuin lahjana ja siitä on pidettävä hyvää huolta. Jos katselee Rinteen tuotantoa kokonaisuudessaan, niin metsä on hänelle keskeinen elementti ja puut ovat kuin ihmisiä. Kitka ei ole samalla tavalla koko ajan läsnä taustalla, koko ajan taustalla kuin ilma, jota hengitämme. Kosket Rinne mainitsikin Koillismaan sydämeksi ja Kitkan sen keuhkoiksi. Mutta omiin silmiin ei ole koskaan sattunut, että Rinne olisi maininnut sen tosiseikan, että Kitkan pintaa on tosiaan laskettu 1800-luvulla parilla metriltä, jotta luonnonniittyjen pinta-ala kasvaisi ja karja saisi enemmän rehua. Tästä voi vetää mielessäni sen johtopäätöksen, että Kitka oli Rinteelle myös kirjallinen maisema, jota hän rakensi mieleisekseen ja omiin tarkoitusperinsä sopivaksi. Veden jumalainen alkuperä ei olisi yhtä uskottava, jos ihminen olisi kajonnut siihen säännöstelyyn. Viime jääkauden jälkeen Kitkan vesistö laski lyhyen aikaa siis länteen Livon kautta nykyisen Iijoen vesistöön. Ja samaa havitteli Pohjolan voima 40-luvulla, sillä kun oli tuo joki ja sen voimalaitokset kosket hallussaan. Merkittävin uutinen Kitkan ja koko koskisodan kannalta mielestäni olikin vuonna 1961, kun Rinne oli onkinut tietoonsa ja toi julkisuuteen Iijoki-suunnitelman. Sen mukaan Kitkajärven vedet olisi kanavoitu vedenjakaja läpi Livojärveen ja Koskijärven kautta Iijokeen. Kuusamolaisille ja posiolaisille olisi silloin jäänyt vain luu käteen ja Iijokivarin kunnat olisivat saaneet lisävoimaloita ja Kitkan vettä tuottamaan hyvinvointia. Ei ole vaikea ymmärtää, että tässä vaiheessa Reino Rinne, jonka toiminnan Kuusamon kunta näki itselleen haitallisena, kääntyi myös kannattamaan Kitkan ja vesistöjen suojelua vesivoimarakentamiselle. Voisikin kysyä, että minkälainen Kuusamon matkailun vetovoima olisi, jos Jyrvän paikalla olisi voimalaitos tai säännöstelyn Kitkan vedet olisi kanavoitu Livojärven kautta Kostojokeen ja Iijokeen. Ja tämä ei ole mitenkään niin omaa tulkintaani, että Reino Rinne teki tämän, tai hänen ansiokseen on luettava, että Iijoki-suunnitelma ei toteutunut. Pohjolan voiman historiikissa Kai Hoffman antaa suoran tunnustuksen Rinteelle. Hän nimeää Koillissanomat keskeiseksi vaikuttajaksi ja Hoffman kritisoi voimakkaasti Koillissanomien toimintaa yhtiötä kohtaan. Kritiikin voi nähdä toisaalta siis tunnustukseksi suojelun näkökulmasta. Koillissanomat kun poikkesi muun lehdistön linjasta ja sen voimalaitossa rakentamista ja säännöstelyä vastustavaa kirjoittelua pidettiin yhtiössä suorastaan kiihotuksena. Ja sitten suora sitaatti Pohjolan voiman historiikista. Lehti pyrki 60-luvulla toimimaan Kuusamon vesistöjen luonnontilan puolesta niin sanotun Iijoki-suunnitelmaa vastaan ja hyökkäsi jatkuvasti hyvin rajusti Pohjolan voiman toimintaa vastaan. Iijoki-suunnitelman lehti kykeni kaatamaan, mutta on mahdollista, että samalla rakennuslupia ja korvauksia koskeneiden oikeusprosessien etenemistä viivytettiin muutamilla vuosilla. Siis Pohjolan voiman historiikissa sanotaan, että Iijoki-suunnitelman lehti kykeni kaatamaan. Voiko suurempaa kiitosta enää kuvitella luonnonsuojelija saamassa? Rinne otti Kitkan puolesta voimakkaasti kantaa myös Oulussa 68 järjestetyssä Pohjola 2000 seminaarissa. Tämä puhe löytyy Anna minulle atomipommi -kirja viimeisenä tekstinä. Ja siinä voisin pari näytettä lukaista, koska täältä käy aika hyvin esillä myös tämä Reino Rinteen retorinen ilmiömäinen kyky. Hän osasi todella käyttää sanaa.
Kitkajärven kytkeminen valtakunnan voimaverkkoon olisi typerin toimenpide siinä tekojen sarjassa, jota kautta maa on harjoitettu aineellisen tavoittelun nimissä monesti heikoin perustein maisemamme luonnontilan muuttamiseksi. Ja toinen, Kitkajärven ja Kuusamon koskien tuhominen olisi katalampi toimenpide kuin Kuusamon kirkonkylän perusteellinen hävittäminen. Sellainen on kerran tapahtunut, mutta kirkonkylä rakennettiin uudelleen. Tuhotun vesistön palauttaminen ennalleen ei ole ihmisvoimin mahdollista. Ja jos edelleen jatketaan tuossa samasta puheesta Pohjola 2000-seminaarissa, niin Rinne on nimennyt tuon puheensa tuossa Anna minulle atomipommissa otsikolla Karkaisuvesi. Ja hän haastaakin kaikki hereillä olevan kulttuurisuomen humaaniset ja todella edistykselliset voimat taisteluun Kuusamon asukkaiden rinnalle. Ja Rinne onnistui tosiaan vakuuttamaan kuuntelijansa tuossa seminaarissa aivan täydellisesti. Sieltä lähetettiin valtioneuvostolle julkilausuma Kitkan vesien puolesta. Valtiovallalle ja energiatalouden edustajille suunnatussa vetoomuksessa vaadittiin luopumaan kaikista niistä voimataloudellisista suunnitelmista, joiden toteuttaminen merkitsisi Kuusamon koskien ja Kitkajärven luonnontilan tuhoutumista. Ja edelleen tätä perusteltiin kulttuurista ja ihmisen hyvinvoinnista käsin. Kitkajoen komeat erämaakoskeet ja luonnontilassa säilyvä kirkasvetinen Vuoristojärven kaltainen Kitkajärvi merkitsevät nyt ja tulevaisuudessa ihmisen sosiaalisessa kentässä sellaista ulottuvuutta, jonka arvo tulee aina lisääntymään ja jota tulevaisuuden Suomi tarvitsee ainakin alkuperäisen arvoisen järvi- ja koskiluonnon näytteenä. Vaikea mennä kiistämään tässäkään vaiheessa, etteikö olisi osunut ihan nappiin. No ehkä vielä yksi pieni näkökulma Kitkaan ja Rinteen suhteeseen. Reino Rinteellä oli hyvin laaja ystävä ja tuttava piiri, ja varsinkin tuossa 70-luvulla häntä käytiin hyvin hanakasti haastattelemassa ja tapaamassa. Ja noita juttuja kun lukee, niin Rinne teki vieraisiinsa todella syvän vaikutuksen. Suonansaaren savusaunan lämmössä hän selitti filosofiansa ja pehmitti monet vieraat aatteensa taakse. Suonansaaressa Koillismaan Edenin puutarhassa Rinteen sanat saivat katetta ja argumentaatiovoimaa. Kuka ei olisi uskonut yksinkertaisen elämän onneen, teknistymättömään luomuviljelyyn ja luonnon läheisyyden siunauksellisuuteen saaren rauhassa, varsinkin kun kävi kulahtamassa Kitkan veteen siinä välissä. Kun näki ja koki, niin sen uskoi myös todeksi. Yksittäisen ihmisen elämisen tapaa on vaikea ulottaa kokonaisen yhteiskunnan tasolle. Utopioiden ongelmana ylipäätään on se, että ne edellyttävät ihmiskunnan tottumusten suurta uudistamista. Toisaalta on kohtuutonta vaatia idealistilta realismia. Toisin ajattelijoita tarvitaan, että kehitystä tapahtuisi. Se on sitten politiikkaa, mihin ratkaisuihin sitoutetaan. Rinne on asiansa esittänyt ja tarjonnut työkalujakin. Muiden tehtävänä on päättää, ryhdytäänkö toimeen vai unohdetaanko sitten koko juttu. Jos Kitka ei nyt ihan jumalainen vesi, tunturijärvi tai Euroopan suurin lähde olisikaan, niin se on hyvin merkittävä monellakin tavalla. Mielestäni olemme velkaa Reino Rinteen elämäntyölle, että pidämme huolta Kitkasta. Kitkan vedellä on uhkaajia edelleen, kuten Rinnekin aikanaan kirjoitti, kaivoksia, yhdyskunnan jätevesiä, roskaamista, maatalouden päästöjä, rantametsien hävittämistä, loma-asutuksen jatkuva kasvaminen ongelmineen. Mutta Kitkassa on edelleen erämaisuutta ja sen viisas muikku maistuu edelleen muikulta. Toki mielikuvissa järvi on vieläkin jylhempi ja puhtaampi kuin todellisuudessa, mutta mielikuva on kerralla mennyt, jos vaikkapa Kouvervaaraan tai Naatikkavaaraan perustetaan uraanikaivos. On paljon mahdollista, että paljon muutakin menetetään kuin mielikuva. Pentti Ninkola on sanonut, että Reino Rinteeltä puuttui hänelle itselleen ominainen katkeruus, kireys ja epätoivo. Rinne luottaa ihmiseen ja siihen, että tämä on palautettavissa järkiinsä. Ninkola selittää Rinteen optimismia ja ihmisuskoa sekä persoonallisuuden eroilla, maaseututaustalla,
mutta erityisesti Kuusamon Koskisuran voitolla. Linkola itse sanoo puolestaan hävinneensä kaikki taistelunsa. Rinna on puolestaan sanonut, Koskisota on sovittu turhaan, jos Kuusamossa ruvetaan kaivamaan uraania. Kiitoksia. Kirjoitetaan vuodelta 2006, mutta niin tiedot ei ole vanhentuneet. Kympillä saa. Mutta vasta suona esityksen jälkeen. Kiitoksia todella paljon ja tässä vaiheessa kun Pertti kysyy, että jos joku tietää paremmin nimeä, niin jos paikallisista on näistä kitkan, mitä kitka tarkoittaa. Olen semmoisen joskus väitteen kuullut, että kitka tarkoittaisi metsäsaamen sanassa, olisi pitkä ja kitka olisi sama kuin sana väite, mutta en tiedä pitääkö se paikkaansa. Sen huomasin, kun tänään oltiin tuolla Riisitunturilla vaeltamassa, niin siellä Metsähallituksen opassa viitasi, että se Riisitunturi tarkoittaisi heinää, mutta olen tuolla Ruotsin-Lapin metsäsaamelaisalueella, kun Posio ja Kuusamohan on vanhoja metsäsaamelaiskeskuksia, niin siellä oli sanakirjassa Ruotsi, Suomi, metsäsaami sanakirjassa riis tarkoitti tykkyä. Eli siinä mielessä, että riis olisi niin kuin tykkytunturi tämän sanakirjan mukaan, mutta en kyllä hoksannut katsoa sinne, että oliko siellä kitkasanaa mainittuna. Ja tässä kun esitelmäjä mainitsi tosiaan, niin Ruotsin varmaan vanhoissa asiakirjoissa, kun nämä Posion, eli tämä Tolva, Talva, Talvikylä, niin oli saamelaiskylä, niin myös Kuusamon nykyinen keskusta oli toinen saamelaiskylä. Ja Ruotsin vallan asiakirjoissa niin metsäsaamelaisia kutsuttiin kuusi lappalaisiksi, eli kuusi saamelaisiksi. Ja Kuusamon sanakin on kuusi saamelaisten kylä, kuusi saamelaisten maa. Ja tässä kun tämä tietenkin on niin kuin koulukirjoissakin, tämä on oikeastaan myytti tämä, että saamelaiset niin kuin pakeni alta, että käytännössä sulautuminen tapahtui näihin uudisasukkaisiin. Ja miksi tämä tapahtui, oli kun Ruotsin vallan virkamiehet, oli verotuksellinen identiteetti. Ei ollut niin kuin, jos olit niin pitkään lappalainen, kun eli talvikylässä ja kesäkylässä, mutta kun perustit tilan, niin alettiin verotuksellisesti määrittelemään suomalaiseksi. Ja esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaan maakuntamuseossa on asiakirja, että entiset Kuusamon lappalaiset, nykyiset suomalaiset. Ja se oli Ruotsin vallan etu, että täällä on enemmän uudisasukkaita suhteessa rajaan. Mutta siitä osaa semmoinen kuin tutkija Juha Joona Lapin yliopiston arktisesta keskuksesta, jos joku kiinnostaa, jollakin kiinnostaa, niin hän Juha Joona osaa kertoa siitä enemmän.